Hei matkailija! Varmista, ettei kavala salamatkustaja pääse mukanasi Suomeen. Afrikkalainen sikarutto leviää Euroopassa ja sitä esiintyy jo Suomen lähialueilla. Sikarutto on sikojen ja villisikojen virustauti, joka siirtyy maasta toiseen erityisesti matkustajien mukana. Tauti ei tartu ihmiseen, mutta on sioille tappava. Sitä vastaan ei ole rokotteita eikä hoitokeinoa, minkä vuoksi toimet taudin leviämisen ehkäisemiseksi ovat ensiarvoisen tärkeitä. Matkustaja, huomioi seuraavat seikat. Älä tuo villisikaa tai sianlihaa sisältäviä tuotteita seuraavista maista. Muista myös, että liha- ja maitotuotteiden yksityinen tuominen EU:n ulkopuolelta Suomeen on kiellettyä. Jos vierailet ulkomailla kotieläinpuistossa, maatiloilla tai metsästät, älä mene suomalaisille kotieläintiloille 48 tuntiin ja pese käyttämäsi vaatteet ja kengät huolellisesti. Tautia ei ole koskaan ollut Suomessa. Tänne levitessään se aiheuttaisi kymmenien miljoonien menetyksiä Suomen kansantaloudelle. Toimi oikein ja vältä tuomasta afrikkalaista sikaruttoa mukanasi. Pidetään tauti poissa Suomesta.